morjens! Jotkut ehkä muistaa, tuossa viime kesänä mä purkasin tällaisen Murrikan taka-akseliston. Laitan tuohon ylös linkkiä siihen videoon. Ja nyt on hyvä hetki katsoa vähän, että saataisiko me tää taka-akseli takaisin toimintakuntoon. Tässähän oli semmonen ongelma, että hydrauliikkaveto ei enää tahtonut pyörittää näitä renkaita, vaikka laittoi minkä vaihteen päälle tai kuinka paljon paino kaasua tai mitään. Niin katsotaan mitä tää on syönyt ja voidaanko me korjata tää. Tässä huomasin, että toi 10 millinen ei ihan käynyt. Se alkoi pyörimään yli, niin tää todennäköisesti on silloin tuumaisia muttereita. Siihen kannattaa olla tämmönen ihan oma avainsarja. Joo. Noniin. Elikkä tää paketti on nyt se hydrauliikkayksikkö. Me valotettiin tässä äsken öljyt pihalle. Ja tää oli jollain silikoniliimalla niin tiukasti tuolla kopissa kiinni, että vähän hämäännyin ja avasin tän kahtia. Se pitäisi lähteä ihan vaan tosta koputtelemalla irti. Et sit ei tarvi ennen irrotusta niin avata ollenkaan. Sieltä vaan ottaa nuo muutamat ruuvit, mitkä me aluksi otettiinkin irti, mitkä pitää tän perän kiinni tässä moottorissa. Niin ne purkaa pois ja sit me päästäänkin jo katsomaan tätä. Täällä on jonkunnäköinen jousi. Vastinprikka. Eli täällä pohjalla meillä on tollanen musta kökö. Se on magneetti, mikä kerää sitten kaiken metallihilun, jos täältä pumpusta alkaa jotain hiluja irtoamaan, niin ne pitäisi kerääntyä sitten tähän. Ja täällähän onkin tällaista vähän tummempaa liajua. Eli sieltä on jo jotain lähtenyt irti. Mutta jatketaan purkamista tuosta toisen puolen osalta.
jotta me saataisiin purettua, niin täältä pitää näköjään ottaa yksi sokka vielä pois. Siksi tuohon. Eli tässä moottorissa meillä voima tulee sisään täältä ylhäältä, tätä akselia pitkin, missä oli se hihnapyörä. Ja se pyörittää tätä hydrauliikkapumppua, mikä on tässä. Sitten meillä on käyttöventtiili, mikä toimii tästä karasta kääntämällä. Niin se valitsee joko eteenpäin tai taaksepäin pyörimisen. Ja sitten se, täällä on sitten toi käyttömoottori, hydrauliikkamoottori, mikä pyörittää tätä ulostuloakselia. Nyt ei muut auta kuin ottaa tää koko paketti irti tuolta. Eli täällä nyt toi pumppuosa oli tässä ylhäällä ja tässä on itse asiassa ajomoottori, mutta nämä on ihan lähestulkoon identtiset näiden toimintaperiaate. Eli tämä ajomoottorihan toimii silleen, että täällä pohjalla on samalla viisiin 2 uraa ja toiseen uraan tämä pumppaa paineen, joka sitten aiheuttaa, että täällä niin kun tämän sylinterin sisässä, kun on nämä pienet männät, tapit, niin ne alkaa tulemaan ulos, jolloin tämä alkaa, koska se on tällaisessa vinossa pinnassa, niin se alkaa työntämään tätä ulos tulevaa mäntää lähemmäksi tätä yläkuolokohtaa. Ja sitten kun se tulee ihan tähän ylös, niin se menee ohi tosta painereiästä ja täällä on jo seuraava työntämässä, joten sitten kun se menee tänne imureikään, niin se laskee paineet tänne toiselle puolelle. Ja tää saa sillä viisiin tää niinku näin päin kun se pumppaa, niin näkyy, että tuolta se puhaltaa kuplia. Noin. Ja sitten jos se pumppaa toiseen suuntaan, niin se imee ne öljyt tuolta ja pumppaa ne sitten täältä toisesta reiästä. En tiedä näkyykö se. Onko siellä tarpeeksi öljyä, että se näkyisi tuolta. Joo, ei siellä ei ole nyt tarpeeksi öljyä. Mutta se tulee kuitenkin täältä toiselta puolelta sitten ulos. Ja se millä tämä ajosuunta määritetään, niin on tässä itse hydrauliikkapumpussa. Elikkä täällä, tossa meillä oli kiinteä toi vino-osa, mutta ehkä täältä nähdään, että tuolla pohjalla tää on tällä hetkellä suora, tää ei pumppaa yhtään mitään, mutta kun me käännetään tästä vivusta, niin se kääntää ton niin kuin etulevyn vinoon. Eli se kääntelee tätä etulevyä, mikä tässä toisessa oli ihan kiinteänä. Tässä tää vino-osa. Niin tossa se on niinku säädettävissä. Sitten se tietää kumpaan suuntaan se alkaa pumppaamaan.
nyt jos otetaan tää koko pumppu tästä auki, niin täältä me nähdään nyt se rakenne. Eli siellä on laakerirata ja tässä on se levy, mikä kääntyy levinoon tai suoraan. Tässä. No, nyt on niin öljyiset näpit, että niitä ei pysty kääntämään. Elikkä näin. Ja se määrittää sitten, kuinka paljon se pumppaa öljyä joka työnnöllä ja kumpaan suuntaan se, kummalle puolelle tätä moottoria se pumppaa sitä. Sitten tässä on nämä itse männät. Eli ne on vaan tällaiset tapit, jonka alla on tämmönen jousi. Se mikä näistä kuluu on näitten tappien ja tämän holkin välinen liitos. Eli jos tämä ei ole tiivis, niin se paine pääsee karkuun tästä männän ja sylinterin välistä. Eli se tulee niinku tästä reunasta ohi, eikä se ollenkaan paina sitä sitten täältä kolosestaan tonne moottorin puolelle. Nyt kun tutkailee tarkemmin tätä pumppua, niin täällähän näkyy nyt noitten, en tiedä kuinka toi heijastaa, näitten aukkojen välissä niin on tuollaista selvää niinku hitsauskulmajälkeä, ihan kuin olisi laakeri leikannut kiinni. Ja sama löytyy täältä moottorin puolella. Näiden aukkojen välissä tossa on ihan selvää tuollaista vähän röpelöjälkeä. Ja sitten jos katsoo täältä näiden pumpuista, niin se on niinku näiden aukkojen väli on tuollainen vähän ei niin kiiltävä kuin kaikkialla muualla. Eli voi olla, että se onkin näiden kosketuspinnat, millä nämä on toisiinsa niin kuin hioutunut, niin se vuotaa sieltä paineen. Ja se selittäisi, minkä takia se on pikkuhiljaa alkanut temppuilemaan ja koko ajan enemmän kiukuttelee sitä liikkeelle lähtöä. Jos meillä olisi joku jyrsinkone, oikohöylä, millä me voitaisiin ajaa tämä pinta takaisin toleranssiinsa, niin me voitaisiin se saada vielä toimimaan, mutta mulla ei valitettavasti ole sellaista mahdollisuutta. Voisin koittaa jollain hiomatahnalla tätä saada pikkasen tasaisemmaksi. En usko, että sekään tuo sitten enää niin hyväksi, että se olisi niin kuin uudenveroinen. Mutta se olisi yksi, mitä voisi koittaa, jos haluaisi tästä vielä kalun saada. Missä te olette? Täällä pohjassa on tässä 2 kappaletta tällaista kuulaa. Ja ne menee sitten eri puolille näihin onkaloihin. Ja siinä vaiheessa, kun sieltä tulee toi imupuoli, niin se pääsee imasemaan täältä ulkokotelosta sen tarvitsemaa öljyä niin tänne sisäkiertoon. Ja jos näissä kuulissa on jotain roskia täällä välissä, eikä ne tiivistä sitä kunnolla, niin sekin vaikuttaa siitä, että paine niin kuin pääsee täältä näiden ympäriltä ulos, ja silloin se paine ei pääse esimerkiksi tänne moottorille asti.
Tässä nyt näkyy harmaana ne kohdat, mitkä on ottanut hiomista vastaan, mutta sitten toi aukkojen välissä, se on ihan kiiltävä, eli siihen ei ole vielä hiomatahana ollenkaan osunut. Eli siellä on suora yhteys noiden kahden kammion välissä. Eli silloin sieltä paine pääsee toisesta kammiosta menemään viereiseen kammioon ja silloin se ei välity voima eteenpäin. Tässäkin näkyy hyvin, mihinkä kohtiin on tuo hiomatahana osunut hyvin. Ja sitten on tollaiset, mitkä on vähän matalemmalla, mitkä on oikeasti ne vastakkain hinkkaavat pinnat, niin niihin ei ole toi hiomatahana ollenkaan osunut. Eli tätäkin pitäisi vielä vähän lisää hioa, että sen saisi ihan tasaiseksi, jotta nuo tiivistyspinnat olisi kunnossa. Nyt jos me haluttaisiin kuitenkin hioa nämä kaikki pinnat kuntoon ja saataisiin ne tasaiseksi, niin sen jälkeen nämä pitää huolellisesti pestä, koska nythän siellä on päässyt hiemotahnaa tonne öljyn sekaan, jolloin jos ei sitä saa sieltä pois kunnolla, niin se lähtee kiertämään täällä ja sitten se väljistyttää tosi nopeasti nämä pinnat sekä näiden sylintereiden nämä reijät, jolloin tämä on sitten taas entinen pumppu ja meidän tekemä työ on mennyt ihan hukkaan. Mut mä en ala tätä nyt enempää hiomaan, hinkkaamaan. Katsotaan, oliko tuossa loppuperässä mitään talteen otettavaa. Eli meillähän nyt sitten jäi tää peräosa. Täältä löytyy. No itse asiassa katsotaan mitä täältä sisältä löytyy. Avataan tää ja katsotaan mitä siellä on ja missä kunnossa. Tää jarruhässäkkähän on aika yksinkertainen, eli täällä on vain tällainen jarrulevy, ihan tällainen pieni. Sitten täällä on jarrupala, on toinen täällä ihan rungossa kiinni, tällainen pieni musta pötikkä. Sitten tässä toisella puolella on jarrupala, mikä liikkuu tuolla vapaasti. Ja sitten täällä yläpuolella on kaksi tällaista tappia, mitkä sitten painaa tuota jarrupalaa. Ja näitä tappeja painaa sitten tää jarruvipu. Tapit on niinku tuossa perusmallillaan tuossa urassa, tuon montun pohjalla. Eli ne on niinku täällä ihan montun pohjalla, ja sitten kun tätä kiertää, niin se alkaakin painamaan tätä jarrupalaa täältä ulospäin. Ja sitten koska tämä jarrulevy on vapaasti tässä akselilla, pääsee liikkumaan, niin sitten kun se painuu tarpeeksi, tää painaa tarpeeksi tätä jarrulevyä tänne runkoon päin, niin se ottaa tonne jarrupalan, mikä tää rungos oli, niin vasten ja puristaa sitten ja sillä tavalla jarruttaa.
No niin, nyt mä putsasin tän perämurikan sisukset suunnilleen, että päästään vähän näkemään mitä tää pitää sisällään. Elikkä meillähän nyt voima tuli tämän akselin kautta. Tässä on se hydrauliikkayksikkö. Se pyörittää tätä akselia. Mutta tässä on sitten tällainen vipu, mikä oli tässä päällä, mikä käyttää tällaista pientä ratasta, jolla voidaan vapauttaa tää hydrauliikkamoottori tästä loppuosasta, jolloin tätä pystyy työntämään ihan käsipelissä. Muutahan, jos tätä yrittää työntää niin, että tämä on kytkettynä, niin se yrittää samalla pumpata sitä hydrauliikkapumppua ja sehän ei liiku mihinkään. Nyt kun meillä on tämä kytkettynä ja täältä pyöritetään, niin nähdään, että alkaa pyörittää jarrulevy. Sekä sitten se pyörittää tällä apuakselilla olevaa tätä isompaa ratasta. Ja sitten jos pyöritetään vielä lisää, niin se alkaa pyörittää sitten apuakselin välityksellä tätä oikein isoa ratasta, mikä sitten pyörittää näitä vetoakseleita. Ja tämän oikein ison rattaan sisällä niin meillä on tasauspyörästö. Elikkä jos ette tiedä mitä tasauspyörästö tekee, niin mä laitan tuohon alapuolelle hyvän linkin, mikä on aika kattavasti selvittänyt tasauspyörästön toiminnan. Mä en sitä ala tässä kohtaa selvittämään. Jotta me saataisiin tästä sellainen meille käyttökelpoinen akseli, meidän täytyy muuttaa tähän vetolaitteeseen joku muu kuin tämä hydrauliikkamoottori. Eli mä ajattelin tähän laittaa pienen moporattaan tämän akselin tilalle, jolloin me saataisiin ketjuvedolla tuotua voima tälle peräakselille. Ja sitten me voitaisiin käyttää tämän tasauspyörästön ja jarrut sellaisenaan. Mutta tällä videolla me ei varmaan muuta tehdä, kun niputetaan tää kasaan ja nostetaan tuohon hyllylle odottamaan seuraavaa projektia. Ja sen tiimoilta sitten aletaan askartelemaan tätä vetopäätä tähän näin. Mutta me nähdään ensi viikolla. Katsotaan mikä projekti se meillä silloin on työn alla.